Tutkitaan luppapäivän ratoksi vähän tätä nuhvin ohjaushommaa. Niin kuin siinä maalausurakan yhteydessä todettiin, niin nämä on väljät. No, tossa olisi siihen nyt puslasetti, että siinä tulee tappi, pronssihela, oorenkaat ylä- ja alapuolelle ja mutteri ja sokka. No, se on helppo juttu. Mutta näille tämän olka-akselin taikka olkatappi, kummaksi tätä nyt sanotaan, niin näillehän mä en alun perin meinannut tehdä mitään, mutta kyllä sielläkin väliä on. Niin mä nyt tilasin sitten nämä puslasetit, alapusla ja yläpusla molemmin puolin. Tämähän on helppo, tai ainakin pitäisi olla helppo, koska tätä ei ole hitsattu, että sehän pitäisi aueta siitä vaan pultti auki ja tämä vääntiö pois ja akseli putoo sieltä sitten alas ja sen jälkeen vanhat puslat pois ja uudet tilalle. Ja noihan on alikokoiset, eli se ei varmaan mahdu tuohon, vaikka se akseli on kulunut, niin se ei ole kulunut tasaisesti, eli ne ei mahdu siihen. Siihen pitäisi olla sellainen työkalu, millä se kalvataan sitten sopivaksi, mutta eiköhän nämä nyt mene ihan hiomalla semmoisella porakoneeseen tulevalla semmoisella, ei se nyt ole laikka, mutta semmoinen mikä pyörii tuolla sisällä, niin eihän se nyt tietysti ihan täsmällisen suoraan saa, mutta jos siinä on nyt 3 milliä välystä ja homman jälkeen siellä on puoli milliä tai milli, niin on se nyt monta kertaa parempi. Ei tällä kilparadalle olla kuitenkaan menossa, että kokeillaan semmoista. Eli tällä puolella harjoitellaan, mutta sitten tämä on se hankalampi puoli, kun tämä on hitsattu kiinni. Mutta kun mä tätä katselen, niin tämä on tosi korkea tämä palko. Eli mä luulen, että sinne ei ole ajettu mitään viistettä. Se on vaan kun se on alkanut pyöriä, niin se on siihen päälle hitsattu. Eli jos tämän rälläkällä kuopii tästä pois ja vähän montulle vielä, niin sieltä voi tulla rako esiin ja sitten pultti irti ja vähän kiilaa tuonne rakoon ja sitten vaikka katkaisulaikalla vielä sitä rakoa pitkin sillä pistelemällä, niin mä luulen, että sen saa siitä kyllä auki. No, miten se sitten kiinni saadaan pysyyn, kun siellä on ne poorit sileenä todennäköisesti ja miksei olisi, koska se kerran on hitsattu, niin mä ajattelin niin, että sinne rakoon mä poraan 6 millin reijät molemmin puolin ja lyön sinne putkisokat ja sitten niille 6 millin putkisokkiin sisään vielä 4 millin sokat, että se on niin kuin yhtä puuta. Mä luulen, että se ajaa ihan saman asian kuin huonot poorit. Ja jos vaikuttaa, että siitä ei tule hyvä, niin ainahan se voi hitsata sitten takaisin, mutta sitä yritetään viimeiseen asti välttää. Tämmöisen vääntiön saa uudenkin tilattua, maksaa 500 karkeasti ottaen, eikä siitä ole kauheasti hyötyä, koska toi akselin poori on kuitenkin sökö. Että mennään nyt tälläin. Mutta harjoitellaan ensin tuolla helpommalla ja katsotaan, että onko järkeä ruveta edes purkaan tuota hitsattua puolta. Aletaan purkaa ja katsotaan sitten lisää. No niin, nyt on valmistelu jo tehty. Toi hela ja akseli on tonne jo vaihdettu, taikka toi tappi. Tästä on pultti auki. Vähän meisseliä väliin ja se siellä jo hölskyy. Nyt katsotaan kuinka tässä käy, että lähteekö sieltä putoamaan. Se lähti pois. Sieltähän se putoaa. Sieltähän se putoo.
Minkäs näköinen tää nyt sitten on? Mettäsiä on joskus ollut vähän välissä, mutta äkkiä katsottuna se ei ole kyllä ihan hirveästi kulunut. Se on ihan pieni pykälä, mutta ei ole kuin kymmenyksiä. Alhaalla ei oikeastaan kulumaa ollenkaan, mutta vähän tuommoista ruostearpeetta. No, se on pitkään seissy. Mutta mä luulen, että tämä akseli on aika hyvä, että sitä ei tarvitse ruveta koneistamaan. Santapaperilla vähän ruosteita tuosta pois ja uudet helat ja rasvat. Joo, mä rupean putsailemaan sitä. Katsotaan vähän nyt miltä tää näyttää. Mä teräsharjalaikalla ajoin siitä epäpuhtaudet pois, niin ei tässä kyllä juuri mitään kulumaa ole. Ihan pieni tommonen pykälä, mutta ei ole mitään järkeä ruveta mitään täytehitsauksia tekee. Uusi holkki menee tuohon paikalleen noin, ja kun mä puristan tuosta tuon raon umpeen, niin se tollain pikkusen nahkeasti pyörii. Eli mä luulen, että sitä ei ihan hirveästi tarvii edes hioa. Sitten tää alimmainen holkki, niin se on pikkusen kireempi, että mä puristan tuon raon umpeen, niin se menee käytännössä niin kuin jumiin. Et sitä joutuu varmaan vähän hioon, mutta mä luulen, että tää ylimmäinen on aika hyvä. Että ei muuta kuin hakkaa noin vanhat holkit pois ja uudet tilalle, ja sitten tää alapään painelaakeri pronssihela, niin tämähän on ihan hyvä, se ei ole kulunut. En mä tiedä kuinka paksu tämän pitäisi olla, mutta mun mielestä tämä näyttää ihan hyvältä, että eihän tätä nyt niin paljon on voitu puolelta toiselle veivata, että tämä olisi kulumalla kulunut. Ei muuta kuin rasvat väliin ja sinne, ja nyt vaan sitten hakataan nää täältä pois. Jatketaan. En oikein tiedä, onko tässä joku ohje, että mihin päin tämä halkeama pitäisi laittaa, mutta mä laitan tässä ylähelassa sen ulospäin, koska nyt painohan kääntää tätä näin päin. Eli se paine kohdistuu tonne ja laitetaan ehjäpuoli sinne ja halkein tänne ulkopuolelle. Ja sitten taas alahelassa toisinpäin, että se halkein tonne sisäpuolelle. Katsotaan menisikö se sinne. Vieläkin vähän ylhäällä. Nyt se on yläreunan taas tasan niin kuin se olikin. Sehän meni hienosti. En tiedä, pitäisikö tässä vaiheessa nyt kokeilla sitten, että mahtuuko tää enää ollenkaan paikalleen. Se menee puoleen väliin. Eli hiukan sitä joutuu hiomaan. Voisi olla viisainta hioa nyt tässä vaiheessa sillain, että se menee siitä läpi ja sitten vasta toi alimmainen. Se taas kuvaus poikki. Katsotaan, saisiko sen vedätettyä paikalleen tämmöisellä kierrotankosysteemillä. Alhaalta päin hakkaaminen on vähän
hankalaa. Sinnehän se lähti uppoamaan. Varmaan vaan laittaa noihin kierteisiin vähän rasvaa, niin voi mennä helpommin. Niin heti lähti menee. Kuinkahan paljon sitä vedättää. No, vielä pitäisi mennä ehkä puoli senttiä. Se on alareunan kanssa ihan tasa, mutta ehkä se saisi olla millin 2 syvemmällä. No, musta tuntuu, että se on nyt hyvä. Valokuva todistusaineistoksi. Se jäi kyllä vieläkin koholle. Otamme vieläkin sitä millin syvemmällä. Nyt on pakko olla.
Joo, nämä oli onnistuneet työkalut. Toisella lyödään ylimmäinen ja yhdessä näillä vedetään alimmainen. Noin, siellä on nyt uudet helat. Ylähela on hiottu. Sitten alkaa alahelan sovittelu, mutta sitä mä en kuvaa, se on niin hidastempoista hommaa. Voimme nyt pätkän kuvata, eli tämmöisellä. Se on just jämpti tonne ja se on niinkin jämpti, että se ei pyöri mukana. Tää on vähän liian kiire, otetaan tuolla pienemmän. Se olisi ollut parempi vaan toi jämptimän kokoinen, mutta niin pitkälle kun se menee ja kieputetaan ja sitten katsotaan mihin sinne jää jälkeen ja siitä jäljen kohdalta hiotaan. Eli nyt se ottaa kauttaaltaan kiinni. Joo, tuolta ulkopuolelta alareunaan jää kauttaaltaan jälki, mutta niin kuin sanottu, tää on niin hidasta, että mä en jaksa tätä kuvata. Joo, nyt se on hiottu. Sitten ei kai muuta kuin kasataan, eli tuolla on tuo pohjalevy. Sinne pannaan reilusti vaseliinia. Sitten tää pronssirikka. En tiedä, onko sillä väliä kuinka päin se on. Kai täällä voi liikaa vaseliinia olla, sieltä ne sitten tulee ylimääräiset pois. Sitten tuolla on uusi yläpään tiiviste.
se tuohon valmiiksi, ei se kuitenkaan pysy tuolla. Eli täältähän ei nyt puutu mitään alhaalta. Katsotaan nyt meneekö se sinne äsken, se ainakin meni hienosti. Oh, sinnehän se meni. Sinnehän se meni. Sitten toi yläpään tiivistö tonne uraan. Toi prikka. Ja sitten siihen ei kai muuta tulekaan kuin toi vääntiön varsi. Se pitäisi vaan osua oikealle poorille. Se ei pelkkä pultti ei pidä sitä. Noin, pysyy varmaan sen verran, että pääsee katsomaan, että osuko ne poorit oikein. Joo, se on nyt siinä. Nyt täytyy vielä laittaa toi raidetangon pää kiinni ja katsoa, että onko se oikealla poorilla. Pistetään kuvaus paussille.